Tää on vähän, tästä on murtunut joku juttu. Tää on pöytä. Kunhan me tajuttaisit hetkonen nyt. Mihin se meni? Ei sulla ole teippiä tai nastoja. Tähän olisi saanut toisenkin tommosia ja tänne taakse vielä, että mä voisin olla tässä niinku... Voi. Se tervetuloa toivotus, eli tervetuloa Narinkkatorille Helsinkiin ja tervetuloa myös Marissa. Moikka Marissa, saadaan sulle sieltä mikit paikalle, niin päästään vähän selvittämään, että mistä on kysymys. Moikka. Terve. Moi. Mä vedän tuosta alta, niin sieltä kompastu. Viesti lähti varmaan Espanjasta vai mistä lähti, mutta kuitenkin oli kysymys, että tervetuloa toreille ja sitten laitettiin flyereita, että torilla tavataan. Marissa, me nyt ollaan täällä torilla, että mitä ihmettä täällä tehdään? Miksi me ollaan täällä? Me ollaan täällä, koska ihmiset ympäri maailmaa on hoksanneet, että asiat menee päin seinää. Ne menee toisin kuin mitä tavalliset ihmiset tahtois. Me mennään jonkun aivan muiden ehdoilla kuin tavallisen ihmisen. Ja jossain vaiheessa oli aika paljon esillä se, että tämä ei ole mikään helsinkiläinen operaatio, siis muuallakin tapahtuu. Kyllä. Tänään 15. lokakuuta yli 1000 paikassa ympäri maailman, Suomessakin on toistakymmentä paikkakuntaa, samaan aikaan ihmiset kokoontuu toreille ja keskusaukioille. Joku sanoi, että tunnelma on käsin kosketeltavaa. Kyllä mediakin tätä on kosketellut ja jossain väitettiin, että taisi joku Washingtonin liike, mutta siis onko se näin vai mistä tämä kaikki oikein lähti, Marissa? On hirveän vaikea sanoa, että mistä tämä kaikki on lähtenyt, koska eri puolilla maailmaa on lähtenyt eri ihmiset samaa asiaa ajamaan. Mikä on sitten ollut se ihan alkupiste, on vaikea sanoa, mutta muistatte ehkä arabikansan nousun. Ollaanko me nyt sitten jotenkin samanlainen, joku ihmeen tietynlainen, onko meillä kaikilla joku sama aatemaailma vai mikä siis niin kun, kerro vähän Marissa siis sitä, että kun ihmiset miettii nyt, että mihinkä mä tuun, kun mä tuun tänne tyytymättömien torille tai tänne muutoksen vaatimuksen mikkiin, että siis onko tää jotenkin yhtenäinen porukka vai että keitä me oikein ollaan? Kun mä katselen porukkaa, ei ainakaan mitkään uniformut päällä olla, siis keitä me ollaan? Ei me todellakaan olla mikään yksi yhtenäinen porukka, se olisi ihan mahdotonta. Me on tavallisia ihmisiä, jotka on innostuttu tästä, että muuallakin ihmiset samaan aikaan lähtee toreille sanomaan, että tämä peli ei vetele. Niin kun nyt otti aivoon sen verran, että tartutaan mikkiin muuallakin kuin viihteellisesti televisiossa. Eli tervetuloa kerran vielä kaikki tänne. Ja miten tämä meidän kansalaiskokous, vai miksi me tätä kutsutaan? Miten tämä toimii? Miten tämä laitetaan käyntiin? Siis eikö puheenvuoroja tulla pyytämään vai miten sä olit Marissa ajatellut? Alkuun meillä on avoin mikki. Kuka tahansa voi tulla kertomaan lyhyen puheenvuoron, mikä maailmassa on pielessä, ja jos mahdollista, olisi vielä huipumpaa, jos kertoisitte, että miten sen epäkohdan voisi korjata. Ja sen jälkeen, ja toki myös sen aikana, voi pienemmissä ryhmissä alkaa keskustella, viedä asioita eteenpäin, mennä syvemmälle. Joo, ja porukka, te olette se puheenjohtaja, joka sanoo, miten täällä toimitaan. Siis minä, JP ja Marissa tässä, niin me ollaan vähän kuin tämmöisiä torisihteereitä, että me niinku autetaan teitä tulemaan tänne ääneen. Ja sitten kun täällä on tietysti niitä joitakin virtuosejakin, joille se pieni hetki ei tarkoita sitä 2 minuuttia, vaan ne puhuisi täällä 20 minuuttia, niin sitten meidän tarvitsee varmaan välillä sanoa, että
nyt siis niin kuin se 2 minsaa on mennyt, että sitten pääsee seuraavakin ääneen. Sitten eikö se ollut tarkoitus, että kun tässä 2 tunnin aikana niin tulee esille tähän yleiseen demokratiapöytään niitä aloitteita tai niitä asioita, jotka ottaa aivoon, niin sitten niistä syntyisi sellaisia ikään kuin telttatoimikuntia, että sen asian ympärille voisi kerääntyä sitten keskustelemaan vähän juurevammin, koska onhan se selvää, että jossain 2 minuutin avauksessa ei kovin juurevasti voi asiaa pohtia. Aivan, eli tämän parin ensimmäisen tunnin aikana me lähinnä kerätään niitä ajatuksia, mitkä tässä maailmassa on pielessä. Ne on vaan avauksia. Te huomaatte, että on moni asia, joka ihmisiä häiritsee ja jonka kaikilla teillä on eri asia, minkä takia te olette tullut tänne paikan päälle tänään. Tehdäänkö Narikkatorista demokratian, sellaisen todellisen demokratian uusi puhujalava? Aloitetaanko? Aloitetaan. No niin, kuka oli se ensimmäinen historian uuden todellisen demokratian vaatija? Moikka! Mikä sun nimi on? Anna. Anna palaa.